nämä joukkueet ovat joskus tehnyt sitten maalejakin hieman kovemmalla tahdilla, nimittäin kaikkien aikojen maaliennätys on näiden joukkueiden hallussa, kun Niemelä laukaa, siinä on seuraava paikka, siinä on tulossa myös ensimmäinen rangaistus. Ja siitä tulee myös rangaistuslaukaus. Katsotaanpa vielä uudestaan. Kyllä siinä Savolainen napauttaa Saarnion mailaan ja tuo tarkoittaa sitä, että Oulu pääsee yrittämään avausmaalia sitten rangaistuslaukauksesta ja Mika Savolaiselle kiipeli tästä rankkarista taikoon. Siitä lähtee laukaus ja kiipeli laittaa. Laittaa varman näköisesti pallon uuniin ja ottaa siitä vielä pienen katseen Kekkosen suuntaan, että näin helposti tämä käy. Tarkka laukaus vasempaan laitaan ja ei siinä jätetä Kekkoselle juurikaan mahdollisuuksia. Niin olin tuossa ennen tuota rankkaria sanomassa, että maaleja on nähty näiden joukkueiden kohtaamissa. Nimittäin Salibändiliigan historian kaikkien aikojen suurin numeroisin ottelu on käyty Klassikin ja Olssin välillä 18-12 päättyi tuo ottelu. Ja 29. päivä syyskuuta oli se päivämäärä, kun Sami Johansson lyö välittömän kuitin. Sieltä lähtee Johanssonin kauden 13 ja se kääntyy aivan tuonne oikeana takakulmaan ja Klassik tulee välittömästi tasoihin, joten jos tuossa alku mentiin ilman maaleja, niin nyt niitä sitten nähdään kaksikin kappaletta ja nopeaan tahtiin. Kuudes kausi menossa liigassa, viime kaudella 19 tehopistettä, henkilökohtainen kausiennätys, tällä kaudella 4 tehopistettä toistaiseksi kasassa. Vänttinen Salille, Salinin paikka ja sinne napsahtaa. Se tulee välittömästi ja tulee tavalla, joka on nähty niin monta kertaa aikaisemmin. Vänttinen tarjoilee poikittain ja Eemeli Salin. Tämän kauden yksi ehdottomasti parhaista, ellei jopa paras pelaaja. Vetää liikkuvat taakse ja sieltä kumahtaa näin. Klassik siirtyy 2-1 johtoon ja maalintekijänä kauden 16 osumalla Eemeli Salin. Syötteenä Lassi Vänttinen ja Vänttiselle tehot. 14+11 tällä hetkellä. Holappa tuon tilanteen, Leikkanen laukaus. Se kimpoaa kulmaa Salin ensimmäisenä paikalla. Nieminen tulee myös ja sitten saa Nieminen niskun. Ja tässä tuo tulee nyt uudestaan. Katsotaanpa nyt vielä. Kyynärpää siellä aika ikävästi osuu nyt naamaan. Johansson. Tuukka Salo juuri nyt pallossa poikittain Johanssonille. Johansson lähettää laukauksen ja sinne menee! Mutta korkealla mailalla ohjaa Janne Lamminen tuo. Tässä se näkyy vielä uudestaan, no eipäs näykään. Mutta Lammisen mailan liikkeen pystyy juuri ja juuri tuosta hidastuksesta näkemään. Ja tässä uudestaan. Laukaus tulee ja kyllä, jos Lamminen siihen osuu, niin se on kyllä päivänselvä korkeamailla. Ei siinä mitään epäselvää ole. Hakala keskustaa, Rautio pienissä vaikeuksissa, mutta kääntää hyvin kuitenkin oikeaan laitaan. Sitten Sieppi neppaa ja sieltä se tasoitus sitten tulee. Arttu Hakala hiipii sinne takakulmaan ja saa juuri ja juuri laitettua mailansa siihen väliin. Ja sinne napsahtaa Hakalan kauden ensimmäinen ja Vänttisen ilmeestäkin näkee, että ei tämä hirveän kivalta tunnu. Vänttinen on siinä myössä. Täytyy kyllä nostaa hattua tuolle Hakalan suoritukselle. Siinä oli sitä loppuun asti pelaamista. Mies venyttää ja venyttää niin, että iskee siitä kauden avausmaalin. Tilanne 2-2 ja Hakalalle tuosta toinen tehopiste. Siepillä pelin rakentelu tuntuu kulkevan. 2+9 Siepin tehot ja tuolla 11 pisteellä hän on, kun sieltä tulee sitten jo seuraava, kun tässä vielä käydään Siepin pisteitä läpi, niin tapahtuu sama asia, mikä tapahtui Olssin avausmaalin jälkeen. Kuittia tarvitsee odottaa kauan ja sama mies on tuo, joka tuo kuitin sitten laittaa ja tuo mies on Sami Johansson. Tässä vielä uudestaan Johansson saa pallon laittaa varmasti takakulmaan. Toinen maali tänään, 14 tällä kaudella ja näin Sami Johansson vie Klassikin 3-2 johtoon ja kyllä palloa eteenpäin Sieppi. Sieppi näkee tilan ja seuraava rangaistus on tulossa, nimittäin Sieppiä rikotaan siinä. Ja rangaistuslaukaus! Toinen rangaistuslaukaus ja nyt täytyy kyllä sanoa, että tuo on ehkä hieman erikoinen tuomio tuosta. Katsotaanpa nyt vielä uudestaan tämä kiipeli vastaan Toriseva. Kiipeli harhauttaa ja kyllä on taidokas suoritus. Tatu Kiipeli on rankkareissa kyllä
melko etevä kaveri, sanotaanko nyt vaikka näin nimittäin. Tuossakin ensin pieni valelaukaus tässä vaiheessa ja sitten siirto rystylle. Toriseva on ulkona ja kiipeli varmasti pallon aivan ylähyllylle. Tuukka Salo, sitten Janne Lamminen, vasempaa laitaa Jussi Pihalle. Piha tulee, kääntää, siinä on Tuukka Salon paikka, laukaus lähtee ja sinne uppoaa! Tuukka Salo täräyttää liigauransa ensimmäisen maalin. Ja tästä se lähtee, etukulmasta taitaa livahtaa tuo kuti. Mestari on viemässä palloa jo vaihtopenkille, mutta Jussi Piha käy sen sieltä hakemassa. Ja tässä vielä uudestaan Tuukka Salo laukoo ja sinnehän se menee. Mitä tämä pakkipari nyt juoni tästä pallon Salmiselle. Olsilla on muuri siellä viivassa kiinni. Salminen hakee neppiä takatolpalle ruokaisten pohjalle, mutta tuo menee siihen. Sitten lähtee Wigrenin kuti puolesta kentästä ja se yllättää täysin Ville Mestarin. Tilanne on ikään kuin kuivunut kasaan, kun Vertti Wigren päättää, että täältä pesee. Ja se on Wigrenille kauden avausmaali. Tästä näin, pallo haltuun, nopea kääntö ja sinne lähetys. Ja siellä on kyllä matkalla ainakin miehiä edessä, mutta mestari ei voi muuta kuin levitellä käsiään. Vertti Wigren niittaa 5-3 ja klassikko ottaa nopeasti nyt kahden maalin johtoaseman tässä ottelussa. Salo, pitkä syöttö, taitava haltuunotto Johanssonilta ja hattu on lähellä, mutta vain lähellä, sillä tolppaan osuu ja sitten on Jussi Pihallakin vielä paikka. Ja siinä oli taitava ja harhautus kyllä Sami Johanssonilta ja osoitus siitä, miten maalintekijä maaleja tekee. Tällä kertaa jäi tosin tekemättä. Hieman pallo elää siinä lavassa ja ainoastaan tolppaan osuu Johansson. Ja ollut silloin jälleen muutamia tuollaisia vastahyökkäyksen poikkaisia ollut tässä, mutta ehdottomasti kovemmalla prosentilla ne tulisi käyttää, jos joukkue meinaa tässä vielä voittaa saada. Vänttinen, neppaa ja neppaa peli 6-3. Kun et itse tee, niin sitten kaveri tekee. Vanha ja kulunut sanonta, mutta pitää tällä kertaa paikkansa. Lassi Vänttinen löytää tilan maalin vasemmasta yläkulmasta ja sinne menee. Lassi siirtyy 6-3 johtoon ja Lassi Vänttiselle illan toinen tehopiste. Tuosta se lähtee ja sinne se menee. Oli loukkaantuneiden kirjoissa, mutta kaudella 2013-2014 Leikkonen tykitti 33 osumaa. Sitten Lamminen tykittää ja Lamminen tykittää pallon yläpömpeliin. Pienestä kantista lähtee Janne Lammisen laukaus ja siitä se sitten livahtaa ja Classic alkaa nyt ottamaan eroa ja nostaa eron nyt sitten 4 maaliin. 7-3 Janne Lamminen. Kauden 5. osuma. Yksi maali on hylättiin Lammiselta korkealla mailalla. Oli tuo osuma tehty. Tällä kertaa ei jää mitään epäselvää siitä. Maalilaulu raikaa. Ja Janne Liekki Lamminen saa siitä vielä hieman lapaa naamaansa. Pientä tsemppiä siitä kavereilta. Moksa. Suoraan pihan lapaan. Piha laittaa rystyllä taitavasti Samoselle. Savonen hassuttelee. Sitten Jussi Piha kääntää. Johansson laukoo. Pallo on maaliviivalla, mutta ei ole maalissa. Mestari saa vangittua tuon pallon. Tästä se vielä lähtee. Sieltä se napsahtaa ja on mennyt hieman sitten sellaisen muotoon, että ei sitä oikein palloksi enää voi kutsua. Tässä vielä uudestaan. Loistavasti tulee mestari ja siihen se jää maaliviivan eteen. Lamminen on jo kädet pystyssä ja siellä on myös Savonen laittamassa palloa, mutta niin vanha Ville Mestari, 19-vuotias maalivahti tuosta tilanteesta selviää. Lassi pudottaa pakan nopeasti. Kvist kääntää suoraan Salinille, sitten Vänttinen. Vänttinen niittaa ja se on 8-3. Se alkaa olla sitten lopun alkua ja tuosta tulee kyllä kapteeni Kvistille aika karkea virhe. Ja Lassi Vänttinen kun saa tuollaisen paikan, niin digitaalit yleensä vaihtuvat tulostaululle. Ja niin käy myös tällä kertaa Lassi Vänttiselle. 3. tehopiste tähän iltaan jakama 2+1 ja Emeli Salinille tuosta varmasti syöttöpiste lyödään. Joten Salinilla sitten tehopisteitä kasassa 32, nimittäin Salinilla 1+1. Piha keskustassa kääntää ja Lamminen ehtii tuohon palloon ja siinä on kyllä tyylikäs viimeistely sitten Janne Lammiselta. Katsokaa tätä! Todella hyvin tekee itselleen tilaa ja nosto aivan yläkulmaan ja Jussi Pihalle illan 4. syöttöpiste. Mutta Janne Lamminen tulee kyllä todella raikkaalla jalalla sieltä ja tuo harhautus ei ole mikään peruspakin harhautus, vaan se on, voisi sanoa, jopa maalintekijän maaliksi. Ja Janne Lamminen nyt niittaa sitten toisen maalinsa tähän otteluun. Tehot 6+4 tällä kaudella. Sieppi. Sitten Rautio. Rautio laukoo, tolpassa kilahtaa.
Ja Sikkinen laittaa sitten Heikkilä vauhtiin. Heikkilä vastaa Rautio. Rehellinen kaksinkamppailu mielestäni, mutta Kääriäinen. Kääriäinen alakertaan. Sitten lähtee seuraava. Seuraava kutin, se menee kuitenkin kulmaan. Ja sekunnit käyvät tässä koko ajan vähin. Kääriäinen hakee vielä syöttää, sitten Juhasso pääsee väliin ja Juhasso laittaa sitten sen hatun päähän ja se on kosmetiikka-osaston hommia. Tuo Klassik lyönnä tässä ottelussa 10 täyteen ja Sami Juhansson illan kolmannellaan ja kauden 15 osuma. Varmasti ne suorittaa Juhansson tuon hommansa, joka tuossa vaiheessa pitää tehdä ja näin tähän aivan viimeisillä sekunneilla Klassik lyö vielä yhden maalin. Tilanne 10-3, kun 2 sekuntia peliaikaa jäljellä. Ja Klassik, 10. voitto putkeen, siirtyy sarjakärkeen.